tervetuloa Iskuarenaan kamppailuliikaseen lehdistötilaisuuteen ottelussa pelikansa ja Mikkeli Jukurit ja Marko Kauppinen. Kun voitot ovat tiukassa, niin jokainen voitto tietenkin nostaa hymyn huulille. Tänään se tuli kahdella avauserän osumalla. Tyytyväinen 3-pisteeseen voittamiseen ja siihen ilmeeseen varsinkin, millä tultiin peliin. Että Vaasassa oli vähän ilmeen kanssa ongelmia ja se taistelu oli ihan tapissa. Tänään tultiin peliin hyvin ja saatiin sitä kautta hallinta meille. Ja vähän tehtiin lopussa itsellemme vaikeaksi, mutta 3 pinnaa lämmittä. Kiitos. Jesse Welling, hankala ottelun alku pelikanssin kannalta ja sitten tavallaan se loppuilta meni taisteluksi. Joo, onnittelut Jukureille voitosta. Meillä oli tosi vaikea saada koneet käyntiin kyllä ekas erässä ja se oli meiltä huono erä, mutta sitten kaksi viimeistä erää pelattiin paremmin ja ei kuitenkaan saatu tarvittavia maaleja tehtyä, että taistelu jatkuu huomenna. Kiitos. No niin, kiitos. Kiitos.